Onko se kuin parempia kouluja? Niin, ja on se vieläkin hyvä tuo. On, ja saa vauhtia mukava. Kyllä, ja sitten saa ylämäkeä ja sitä. Muutkin saavat niin, me väännetään sitten tuolla pihamaan päivästä kättä, että kaiken tulla monta luonia. Omin sanoa. Niin. Niin. Mulla on kovinkin. Niin. Joo. On paljon eri malleja ja merkkiä. Niin. Niin. Hyvää päivää ja tervetuloa kaikki sankoin joukoin tänne pihamaalle. Taas me tultiin traktorihäiriköt tänne. Ja joku jo kerkisi laskemaan, että 30 traktoria on saatu mukaan. Poikkeuksellisesti ollaan näin sunnuntaina, kun kaikki lauantait on niin harrastajille kaikki varattuja. Niin kokeillaan nyt sunnuntaita. Ja hyvinhän tämä tuntuu onnistuvan näinkin. Ja yleisö saa ihan vapaasti tutkia traktoreita ja silitellä ja taputella. Me ei siitä rikki mene. Kädet voi likaantua, kun kaikki ei ole ihan puunattuja. Ja silleen. Ja meillä on nyt vähän mennyt tällaiseksi perinteiseksi tämä ajelu, että kukaan ei ole keksinyt, vaikka mä oon kehottanut, että keksikää jotain uutta. Mutta tämä on tuntunut olevan kaikille mukava reitti, että sieltä lähdettiin Volkijärven tieltä ja tuosta matkalta saatiin sitten mukavasti. Mitähän meitä olisi lähtöpaikalla ollut joku 15 traktoria ainakin, ellei 20. Ja sitten matkan varrelta tuli, tuolta puskista tuli lisää joukkoa ja täällä oli muutama jo valmiina ja tälleen. Ja tuossa pihamaan väki on ystävällistä ja lupasi, että kuskit saa rinkelikahvit tuolla juomaruokapaikalla. Ja toivottavasti muutkin käyttää talon palveluita. Mutta kuskille on siellä kuskeille oma pöytänsä. Että ei muuta kuin seurataan tapahtumia ja tästä sitten kun ollaan kaikessa rauhassa kahviteltu, niin sitten siirrytään tuonne Lampisen parkkiin. Meille on siellä varattuna paikka. Niin mennään taas ahtaaseen rykelmään sinne ja käydään vähän baarissakin ja jutellaan mukavia ja katellaan lisää traktoreita. Ja siellä tulee sitten uusia ohjeita. Että ei muuta kuin viihtykää. Kiitos.
Kivastihan tämä on mennyt ja ilma suosi, että ei me ihan pahoja ihmisiä olla, kun meitä yleensä joka vuosi on ollut, että harvoin on sadetta näkynyt, nytkin vähän pilvittelee, mutta se ei haittaa. Ja nyt ollaan edetty tähän pisteeseen ja seuraava suunta on, että mennään komiassa letkassa tuonne sillan yli ja käydään Särkijärven tienhaarassa kääntymässä ja sitten pistetään teille vähän savua tähän, kun tullaan takaisin päin. Ääntä ja savua, sitähän mahtuu maailmaan. Meillä on tällaisia luontoystävällisiä raktareita ja näyttää vaan siltä, että tulee jotain pahaa sieltä piipusta, mutta ei se sitä ole. Ja laskelmien mukaan niin me on saatu 30 raktoria tänne. Jos joku on saanut enempi, niin kertokoon. Mutta se on hieno saavutus. Kuitenkin jäi joitain vakikävijöitä erilaisista syistä jäi tulemattakin, mutta sitten ilahduttavasti on tullut myös uusia traktori-ihmisiä tänne. Traktorit ei ole kovin uusia, mutta uusia ajajia ollaan saatu. Meille kuskeille sitten, niin lähdetään Onalintietä sitten menemään ja sitten siellä on se Polkijärven tie, mistä on lähdettykin. Pääjoukko lähtenyt Polkijärven tieltä, jonne saapui ilahduttavasti myös Heinolasta ja ellei vähän kauempaakin tuli muutama raktori. Siinä meillä on sitten sellainen pieni metsälenkki Polkijärven tiestä poiketaan ja siellä olen järjestänyt sellaisen pienen tarkkaavaisuus- ja muistitehtävän, että mulla on sellaisia keltaisia lappuja, mitä jaan sitten, kun päästään sinne kohteeseen, missä meillä on sitten omat kahvimme ja makkaramme. Niin siellä sitten muistellaan, että mitä siellä metsälenkillä nähtiinkään muuta kuin hirviä ja karhuja. Niistä saa lisäpisteitä. Sitten meillä on pari pientä kilpailutehtävää siellä evästyspaikalla ja sitten lasketaan pisteet yhteen ja palkitaan ja kaikkea semmoista. Ja meillä on Valkijärven Pekka oli tuolla pihamaalla soittamassa. Mä en tiedä mihin Pekka nyt on mennyt, mutta on luvannut seurata meitä. Tämmöistä pientä ohjelmaakin. Tähän saa tulla laulamaan kuka vaan, ei ole kielletty, kun on kerran mikrofoni paikalla. Ekrillä on jotain asiaa. Tule kertomaan. Kiitos minun puolesta. En osaa laulaa, enkä osaa pitää puheitakaan, mutta nyt ihan extempore on pakko pieni tämmöinen muistutus siitä, että tämä on 13. kerta, kun me tämä homma, reissu tehdään. Ja tämä henkilö tässä, eli Hannu, on järjestänyt tämän joka kerta pyyteettömästi. Ja nähnyt vaivaa. Tässä on yllättävän paljon kaiken näistä vaivan näköä ja sinä olet sen aina tehnyt täydellä sydämellä. Apureita on tietysti sitten on myöskin ollut Soilea ja Soilella nyt ollaan jo neljättä kertaa ja
Tässä on ollut Martti ja Riitta on nyt ollut mukana ja muita, mutta mä Hannu haluan sua kiittää tästä, että sä oot tämän jaksanut meillä aina järjestää. Tää on ihan meidän huippujuttu, tää on niin kuin kesän päätapahtuma. Kiitoksia. Saako halata? Kiitos Hannu! Joo, kiitos myös meidän Heinolan porukan puolesta, eli Valmet Martat Heinolasta, eli minä ja mun isä ja Jani. Niin kiitos, kun ollaan saatu taas tulla, että onko tämä nyt meidän viides kerta peräti vai? Että ollaan aina tosi kivasti otettu meidän vastaan. Ja nyt meillä vaan jäi toinen raktoreista tuonne lähtöpisteelle, mutta luovitaan sitten tällä, mikä on mukana. Mutta kiitos Hannulle ja kaikille, ketkä on meitä tänne ottanut vastaan.
siitä ei varmaan kukaan muuttanut koskaan tiukata. Kolme. Ei.
kaksi, kolme. Nyt on pötkölä. Yksi, kaksi, kolme. Ei jää nuo. Ei. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Kolme. Oo, kuinka myöhäistä? Niin se on, kyllä se ajoitus. Yksi, kaksi, kolme. Kaksi, kolme. Nyt tulee. Mä laitan vähän vuoroa. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Se oli se ennakko. Mulle meni kaikki ennakkoon. Sä olit nopea hämäläinen. Yksi, kaksi, kolme. Nyt alkaa palkintojen jako. Tässä voittaja joutuu ottamaan tämmöisen, ei kysytä, että haluaako, vaan joutuu ottamaan. Ja täällä on sellainen 12 pisteellä semmoinen henkilö kuin Juha Kamppila. No niin. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Onko varmaan minun paperi? No, on. Kyllä siinä. Kiitos. Seuraavana, ja nyt saa sitten valita runsaasta palkintopöydästä ihan itse, on tämmönen nimi kuin Anne Ronkainen. Tuosta saa valita. Oi, kiitos. Potkulauta. Jani, tarvitaanko me potkulautaa? Tarvitsä sä potkulautaa? Mä oon ollut jo pari kuukautta sairauslomalla. Ei tarvitse. Se riittää. Mä tiedät sä kyllä tarvitsen. Ei ota, hauska lelu hauska. Mä tajan ottaa. Martti tarvii. Ei, kiitos. Kiitos. Ja seuraavana tulee valitsemaan Stanislav. Sitten Antti R. Seuraavana Jukka. Seuraavana voi valmistautua Martti. Isä! Ronkainen. Oh, isä! Jollekin potkulla on sitä. Saat lainata tätä. Kiitos. Sitten lähdemme tuosta järjestyksessä. Näissähän on samoja pistemääriä, mutta siitä nopeat syö hitaat. Elikkä Ekri. Sitten Jani. Valmistautua voi Mikko. Siinä Mikko. Tuomas.
Anterolle. Helppo valkata. Siis Antero Peltonen. Kiitos runsaasta osanotosta ja mielenkiinnosta. Etenkin tämä luontotehtävä antoi mielenkiintoisia vastauksia. Vähän eteenpäin, että se on järjestetty.